No niin, tervetuloa taas uuden videon pari. Tällä videolla käsittelyssä on monikulmion peruskäsitteet. Ja piirrellään muutamia kuvia ensinnäkin, että mitkä on monikulmioita ja vastaavasti mitkä ei ole monikulmioita. Siinä on esimerkiksi kuuskulmio ensi. Se on kupera kuuskulmio, siitä puhutaan hetken päästä. Sitten on kopera, tommonen, mikähän kulmioto onkaan. Sitten on kolmio ja sitten on suorakaida. Ja sitten muutamia, mitkä ei ole monikulmioita. Esimerkiksi tommonen U-kirjain sivuttaja, tommonen raksi ja tommonen, missä on vähän kaarevaa viivaa mukana ja muutakin kuin suoria viivoja. Ja sitten on tommosia, ties mitä, vinkuroita. Ja mikä sitten on monikulmio, niin monikulmio on suljettu itseään leikkaamaton murtoviiva. Suljettu tarkoittaa sitä, että sen pitää alkaa ja loppua samasta pisteestä. No, monikulmioiden osat. Ensinnäkin meillä on lävistäjiä siellä. Niitä on vaikka kuin monta siinä, tuossa ei ole lähelläkään kaikki piirrettynä. Sitten on sivu ja sitten on sinisellä merkityt on kärkiä. No, sitten voidaan puhua monikulmioista, joka on kupera tai sitten kovera. Ja monikulmio on kupera, jos mikä tahansa janaa sieltä kahden pisteen väliltä, niin se pysyy aina siellä joukon sisällä se jana. Kun taas koverassa se jana voi joutua joskus sen monikulmion ulkopuolelle ainakin osittain tai sitten jopa kokonaan. Eli kuperassa kaikki kulmat ulkopäin kattoen kuperia. Ja otetaan mitkä tahansa kaksi pistettä sieltä monikulmion sisältä, niin se niiden välinen jana kuuluu, on siellä joukon sisällä myös. Kun taas koverassa ainakin yksi kulma on ulkopäin katsoen kovera. Ja on ainakin yksi jana, jos otetaan kaksi jotain pistettä, niin on mahdollista löytää semmoinen jana, joka ainakin osittain menee tuon joukon ulkopuolelle. Ja siinä oli monikulmioiden peruskäsite.